No niin, hei, sulla oli vei hyvää pelikansaa. Tervetuloa seurailemaan, kun Ertsu pelaa Fallout 4. Ja nyt tuossa vuorossa 38. episodi tästä seikkailusta. Ja viime episodissa tuli tämmönen pikku bugi, että Dogmilliltä hävisi grafiikat päästä, mutta nyt ne on taas kunnossa. Käynnistin vaan pelin uudestaan tässä näin, ja homma oli sillä selvä. Ja tosissaan senkin tarkistin vielä siitä viime episodista, minkä kuvasin, että sanoin, että tästä ei saanutkaan XP:tä, mutta kyllähän sinne näkyikin heti sen jälkeen, kun me ammuttiin tuo, että ne XP:t tuli siitä, niin, mutta normaalisti se kuuluu vähän voimakkaammin se ääni siitä aina, että kling, ja sitten alkaa se kassa kilahtamaan ja tulee ne XP:t sieltä, niin ajattelin, että sekin jumitti, mutta se meni ihan hyvin, eli kaikki on nyt taas selvää. Pitäisi jostain saada vaan selvitettyä se, että miksi ne äänet häviää aina välillä, ui saakeli. Okei, täältä tulee ihan reippaasti rädiä ja tossa on näköjään lehti, mikä me tarvitaan. Otetaan tosta Rad X. Rad X täältä ja Rad Away. Noin. Nyt me eestä, saatana! Noin, katsotaan mitä me saatiin. Critical hits with unarmed and melee attacks permanently do 5% more damage. Okei. Eli 5% enemmän damagea meleellä ja meleellä ja sitten näillä miekoilla ja muilla weaponeilla. Otetaan vielä tommonen Rad Away tosta. Sitten napataan yksi steampakki. Lähdetään nyt pois täältä, että ei saada enempää näitä radeja. Noin, steampakki vielä siitä, niin homma on selvä. No niin, nyt lähdetään siis jatkamaan tää meidän tehtävää, eli etsimään sitä Nick Valentinea, joka oli kadonnut johonkin päin. Otetaan save tähän väliin. Katsotaan vielä meidän inventoritilanne. 298 ja 325. Täältä kuuluu tulitusta, mutta ei lähetä nyt sinne, vaan lähetään tänne päin, niin päästään joskus etenemään tässä pelissä. Park Street Station. Noin. Katsotaan, kauan joudutaan oottelemaan taas näiden loading screenien parissa tässä. Noin! Täällä sitä ollaan. Mentatsit otetaan tuolta matkaa. Nyt tehdään semmonen homma vielä, että katsotaanpa. Trade. Täällä oli tää Furious Power Fist. Me voitais itse asiassa koittaa tätä ennen kuin me heitetään tää tonne Dog Meatin inventoryyn. Kryolaattorista on loppunut melkein ammukset, ne meni siihen monsteriin. Heitetään tää Combat Shootguni tonne Dog Meatin inventory. Saadaan siitä vähän tilaa meille. Sighted laserpistoli voi heittää kanssa. Noin, nyt meillä taas ihan reippaasti tilaa omassa inventoryssä. Nyt kokeillaan missä se on täällä tuossa noin. Käy vähän kokeilemassa mitä noi tykkää tästä. Noi viholliset tuolla alhaalla selvästi on, kun ääni kuuluu. Don't let his new girl hear that. She'll start swinging that bat of hers in your face until there ain't no face left. Ei ainakaan vielä näy ketään, ääni kuuluu kyllä. Noin, siellä sinä olet. Huhuu. Tämähän on kunno tykki. Hahaha, cool. Meikäläiset alkaa pikkuhiljaa tuntua, että me aletaankin käyttämään vaan tätä asetta. Noin. Sehän kävi aika näppärästi. Tämähän on aika kunno tykkiase. Tosin tässä on vaan se miinuspuoli, että pitää mennä sen verran lähelle sitä kohdetta, mitä täällä hakkaa, mutta nää on näköjään jotain tämmösiä mafiamiehiä. Trigger Man, Submarine Gunia käyttää ja
Otetaanhan itse asiassa pari noita Submarine Gunneja. Ei tuolla oli 10 mm pistoli. Heitetään nää Dogmeat Armory. Tai Inventory, siis saadaan purettua nuo sitten ja saadaan noista osia. Eli tuosta ja... Missäs täällä on se Submarine Gunni tuolla? Noin. Alumiinikanisteri nukakollaakin löytyi täältä. Voitais taas vähän tutkia näitä paikkoja tästä, kerää tarvittavat esineet mukaan ja... Katsotaanhan. Tästä täältä löytyy, täällä on sapuskaa siellä. Noin. Alumiinikanisteri taas. Täällä on selvästi joku, kuuluu semmonen ääni, että... Siellä oli granaattiansa. Onkohan täällä samanlainen? Ei oo. No niin, jees, lähdetään etenemään. Katsotaan vielä tää toinen vessa täältä läpi. Voi olla, että täällä on kanssa ansoja. Gas canister. Otetaan sen mukaan. Mitäs meillä täällä on? Viimeisestä vessasta puuttu pönttö kokonaan, sillä oli tuoli tilalla. Jees. Katsotaanhan sitten täältä nää. Otetaan ammukset tuolta. Tuolta tyypiltä. Katsotaanhan näkyykö täällä mitään. Ei. Bourbonia olisi taas siinä tarjolla. Sitä tarjotaan aina kovasti. Jaa. Subway token. Capstashi. Otetaanhan kahvimukki, saadaan keramiikkaa siitä. Tuolta vielä alumiinikanisteri, toinen sellainen. Heitetään vähän Dogmeatille taas tavaraa tonne inventoryyn. Katsotaanhan. Täältä voitaisiin heittää toinen dock-kollari sinne. Padded blue jacket, sunglasses. Sitten heitetään täältä chunkista heitetään tuo, koska tuo painaa tuo. Tuolta toinen hotplate. Noin. Sitten meille mahtuu itsellekin ihan reippaasti, nyt ei tarvi ihan kaikkea heittää Dogmeatille. Kun ikinä tiedä aina, että mitä näistä paikoista löytyy, niin se on ihan hyvä pitää tämä oma inventory. Dogmeat, kun välillä lähtee juoksentelemaan aina johonkin, niin se on kiva lähteä sitten etsimään sitä. Käydään ensin tuo huone tuosta läpi ennen kuin lähdetään tonne päin etenemään. Tää on näköjään lukittukin kaiken lisäksi. Toiseen suuntaan. Nyt näyttäisi aika hyvältä noinikkaasti. Nice. Katsotaan, ettei ole ansoja täällä, ei näytä oleva. Siellä on seifi, se on expertti lukossa. Myöhän saadaan se auki, koska meillä on se perkki avattuna. Katsotaan, oliko täällä alla mitään, ei. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Noin. Noinikkaasti. Sweet. Sweet, sweet. Pipe revolveri siinä. Plasmaa, pre-warta ja pocket watchi. Pipeit jätetään taas tonne ihan oma arvonsa. Katsotaan sitten mitä tää sanoo tää. No siinä on 10 mm pistoolikin. Otetaan sekin mukaan siitä. Mitä tää terminaali meille kertoo täällä. Okei, notice, terminal shutdown, employee notice, joo, siinä oli sellaiset. Noin, sitten otetaan taas tämä meidän supernyrkki käyttöön ja lähdetään matkustelemaan. Save vielä tähän väliin, näin, ja sitten menemme taas pieksemään porukkaa täällä.
Täällä ei ole mitään erityistä. Nuka Cherry oli siellä. No niin, katsotaan, mitä täältä alhaalta löytyy. Päästäänkö taas taistelemaan? Noin. Se jäi jalkoihinkin tuo näköjään. Tossa oli näköjään jonkunnäköinen ansa. Ihan hyvä, ettei osuuttu siihen. Noin, siinä oli toinen ansa. Onkohan täällä enemmänkin näitä? Oliko meillä, otetaanhan steampakki, mutta tässä välissä vielä, kun näyttää oleva tota toi. Hei, täällä on porukkaa enemmän ja vähemmän. 1, 2, 3, 4. 4 näkyy, 5, 6, 7. Jumalation. Tämähän on ihan täynnä sakki. Otetaan tähän väliin vielä save. Nyt me ei varmaan käytetä tätä meidän supernyrkkiä kuitenkaan tähän hommaan. Otetaan täältä joku semmonen pyssy, millä me tiedetään, että me pärjätään. Otetaan täältä vaikka tota. Missäs meidän pistooli on tuossa? Nyt meillä alkaa olla roundejakin tähän ihan sopivasti. What? Sieltä tulee ensimmäinen. Eikö tullut tänne asti? Ei. Otetaan vielä save tähän näin. Loinikkaasti, se oli sillä hoidettu. Noin. Ai, se meni niin pahasti ohi, että ihan harmittaa. Noin. Tollain tuo sihti oikein on ihan kunnossa kyllä. Loinikkaasti. Missä on legendary? Tyyppi oli jossain. Siellä on trigger meni ihan vaan. Otetaanhan pyssy välillä. Saadaan vähän tällaista kokonaiskuvaa samalla, että missä päin nämä tyypit menee. No ei hei! Vittu kun nämä liikkuu niin paljon. Noin. Oliko näistä nyt joku se legendary-tyyppi täällä? Tuo on legendary. Okei, tehdään tälleen, että mennään tänne ylös. Ladataan ase ja seivataan tässä välissä, kun ollaan niin monta saatu jo hoijeltua pois alta. Noin. No niin. Se oli sillä hoidettu. Oliko tää legendary? On. Tehdään tällainen juttu. Tadaa. Tadaa. Noinikkaasti. Sit otetaan meidän ykköspyssy esiin. Joko se kuoli? Oho. Explosive submarine gun. Nice. Bullets explode on impact. Nice. Tosta saattaisi olla jotain semmoista hyötyä, mitä me ehkä tarvitaakin. Sitten sillä on ihan normaalikin submarine gun. Miksi tarvii kaksi erilaista? Nuka Cherry oli taas siellä. Pack of cigarettes. Otetaan se kyytiin. Sitten tyhjennetään näiltä kaiffareilta nyt tavarat taskuista. Katsotaan, tää on joku tämmönen pieni huone täällä perällä. Noin, siellä ei ollut mitään. 10 milli raundeja. Tää on muuten ihan jees, että näillä on näitä 10 milli raundeja, koska myö käytetään nimittäin näitä aika paljon. Mentatsit oli siellä. Mihin kaikkialle myö nyt tätä porukkaa oikein niinku ammuttiin? Oliko täällä päässä joku tyyppi? Oli. Silläkin oli 10 milli raundeja.
tää taas olla sama tyyppi, tai oikeastaan sen tyypin pää. Katsotaanhan täällä on joku huonekin. Turpentiinia ois siinä. Mitä tuolla metallilaatikossa on? Onko siellä jotakin? No nyt ne kaatuu ainakin tonne, jos oli. Okei, Wonderglue-ta. Kiitos. Onko näissä samat kaikessa? Kuulantti otetaan mukaan. Oho! Noin. Tämmö katottiin jo. Katsotaan vielä tää päätyhuone täältä näin. Med-X-ää ja mentatseja. Teippiä. Sikaretteja ja... Ei me noita muita tarvitakaan. Seivataan taas tähän väliin. Noin, sit pitäis mennä tuonne toiselle puolelle vielä. Katsoa mitä noilla hyypiöillä oli mukana. Täällä on näköjään kans yksi tyyppi. Tää ei varmaan taida olla meidän tappomaan edes. Tai sit jos on, niin se on aika hyvin liikkunut. Ei oo mitään, ei oo mitään. Okei, tsiikataanhan tää väliikkö täältä. Krämiä siinä. Ei myy sitäkään tarvita. 4-5 roundeja oli tolla tyypillä. Ei mennä dog meat vielä sinne, katsotaan ensin tää. Tää on mut aika iso mesta näköjään. Täällä on vähän kaiken näköistä. Tuolla ei oo mitään. Siinä on empty kuulantti. Yellow paint. Tarvitaankohan me yellow paintia? Otetaan mukaan varmuuden vuoksi. Noviisilukossa on tää ovi. Noin. Got it. Seivataan taas. Kun ei ikinä tiedä mitä tapahtuu. Noin. Katsotaan, ettei täällä ainakaan mitään miinoja oo tai muita. Ansoja. Tässä menee ansalanka. Mihin se johtaa? Noin. Täällä on yleensä aina ansa. Ui, 32 löytyy 3-2 roundeja. Täällä näköjään seiffi. Otetaan nuo likaiset vedetkin tosta mukaan. Katsotaan mitä täältä seiffistä löytyy. Tosta lähti aukeamaan. Noin. Leaded hardened trader. Left army. Steelboy ja steampakki. Eipä me oikeastaan muuta sitten tarvitakaan näistä. Katsotaan sitten löytyykö tästä pöydältä enää mitään semmoista tarpeellista paint canny. Jees, eiköhän nää ollut tässä hei. Nyt lähdetään jatkaa matkaa taas. Tinkäni oli siinä. Gas. Täällä oli jonkun tyypin jämät tuossa maassa. Okei, nyt me taidetaan olla niinku sen verran käyty tätä paikkaa. Hei, täällä oli vielä joku huone. Katsotaan, ettei tässä on mitään ansoja. Katsotaan nää läpi täältä. Terminaali. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ah, täällä on nää samat, mitkä oli siinä ekassa. Mikä katsottiin siellä ylhäällä jo, niin ei tarvitse tuohon mennä sen kummempaa. Okei, tsiikataan sitten tää mesta läpi. Alumiinikanisteri otetaan mukaan. Sitten mitäs täällä on? Likasta vettä on, niin alumiinikanistereita. Hei, tää vaikuttaa ihan hyvältä paikalta, kun täällä löytyy näin paljon näitä tarvikkeita. Katsotaan, viikö nää samaa paikkaa nää.
Joo, todennäköisesti. Otetaan save tähän väliin. Tuolla kiiltelee joku Nukakolan guantumi tuolla. Niin kuin näette, tuo sininen tuolla. Ne on ihan pirun arvokkaita. Antifreeze bottle. Otette sen mukaan siitä. Guantum. Katsotaan paljon niistä kuantumeista muuten saa. No ei varmaan näille meistä, että siellä hirveästi vielä, mutta... Katsotaan, Nukakola Guantum, meillä on 3 niitä. 50 näyttäisi olevan value tällä hetkellä, mutta se varmasti nousee siitä vielä. Sitä mukaan, kun saadaan paremmaksi tota meidän myyntitaitoa ja karismaa ja... Seivataan taas. Katsotaan ensin tää toinen puolisko täältä läpi. Hei! Siellä on vielä tyyppejä. Nyt tehdään sellainen siisti juttu, että... Otetaan sniperi esille. Noin, dogmeetti. Toho. Shhh, älä hauku. Noin, sit otetaan täältä... Meillä oli niitä jettejä täällä jossain päin. Saadaan hidastettu aikaa. 10 sekuntia tosin vaan, mutta se ei mitään. Sen verran kuitenkin, että saadaan tehtyä tää näin hienosti. Ja siitä ammuttiin kuitenkin ohi. Otetaan uusi jetti käyttöön. Noin, onks täällä vielä porukkaa? On. Tuo ei näköjään kuollutkaan ees tuosta meidän osumasta. Täällä on yksi tyyppi vielä. Noin. Tää tulee täältä paukuttelemaan. Noniin. Se oli sillä hoideltu. Vieläkö oli? Siinä taisi olla kaikki taas tältä erää. Noniin. Hyvä. Sitten otetaan 10 milli panokset siltä taas. Yllätys. Siellä on Voltec lunchboxi. Otetaan sen mukaan. Kamera löytyy. Sigaretteja sieltä. Tsiikataanhan. Joo. Kyllä. Noin. Bourbon bottle. Sitä me ei tarvita. Eikä oikeastaan mitään muutakaan tästä. Noin. Katsotaanhan tossa oli tuo tyypin pää. Siltä oli kerätty jo kaikki tarvittavat. Katsotaan vielä tää toinen puoli täältä. Mining helmetti. Wonderglue otetaan tuosta. Katsotaan vielä tää paikka täältä läpi. Siinä on back of sementtiä. Hei, onko meillä mukaan inventori täynnä jo? No niin, siinä tapauksessa ruvetaan taas tyhjentää vähän. Katsotaan chunkki ensin. Back of sementit heitetään. Blowtorchi, kamera. Mitäs muuta meillä on semmoista, mikä vie paljon tai painaa paljon. Fishing rod, sekin painaa 3. Sit katsotaan aseita, kerättiinkö me jotain sellaista, mitä me voitais heittää meidän dogmeetille. 10-millinen pistooli ainakin. Sitten samaan tää calibrated. Submarine gun. Ja mitäs muuta me voitais heittää dogmeetille. No ei varmaan muuta tässä vaiheessa. Ja meillä on aina buff outti tietysti. Mikä lisää vähän sitä meidän kantomahdollisuutta. Katsotaanhan, tää vaikuttaa just semmoiselta huoneelta, että täällä on ansa. Toivotaan, ettei oo. Ei ainakaan on toistaiseksi tullut mitään vielä. Hei, mihin tää vie? Aha, tää vie johonkin muualle. Ei me sinne nyt lähetä sit seikkailemaan ollenkaan.
Okei. No niin, sit lähdetään vaan tonne päin. Ui, hei kattokaa. Ottakaa. Hei, tällä oli näköjään joku wounding boardi täällä. Legendary Triggerman. Taas hävis äänet näköjään vähäksi aikaa. Meikäläinen ei oikeesti tiedä, mistä tuo johtuu. Johtuuko se tästä kuvausohjelmasta vai johtuuko se jostain muusta? Ei sen pitäisi ainakaan, kun tämä ei ole aikaisemminkaan tehnyt. Siinä on Walt 114. Nice. Nice, nice, nice. Chiikataan vielä toi. Joo. Noi. Seivataan tässä vaiheessa. Ja teidän iloksi ja suruksi ja jännitykseksi, niin tässä vaiheessa me pistetään tämä episodi pakettiin ja jatketaan ensi episodissa taas meininkiä eteenpäin ja lähdetään tsekkaamaan, mitä löytyy Vaultista 114. Todennäköisesti Nick Valentine, ainakin toivotaan vielä, että elossa olevana. Jees, mutta ei siinä mitään. Kiitos kaikille, kun katsoitte tämän episodin ja jatketaan ensi episodissa taas meininkiä eteenpäin. Se on morjens!